No hei, tässä Osteo Hakan polviluento. Osteo Haka toimii Liperissä Ylämyllyllä, jossa minä ja tyttäreni Sanna Hakanen otamme vastaan funktionaalisen osteopatian klinikka. Vähän outo nimike, palaamme siihen jäljempänä. Tänään puhutaan toiminnallisten polviongelmien problematiikasta. Mitenkä polven toiminnalliset ongelmat saadaan ratkaistua ja hoidettua. Funktionaalinen osteopatia on kehittämämme termi, jonka ideologia perustuu 7 teesiin. Ensimmäinen teesi on lihakset ovat alistussuhteessa niveliin nähden, joka tarkoittaa sitä, että lihakset pystyvät liikuttamaan niveltä vain siinä liikelaajuudessa, minkä nivelsiderakenteet ja nivelkapselirakenteet antavat periksi. Lihakset eivät määritä nivelen liikelaajuutta. Sen määrittävät paljon sitkeämmät kudokset, nämä nivelside- ja nivelkapselirakenteet. Vain vapaasti joka suuntaan toimiva nivel voi olla terve nivel. Tämä tarkoittaa sitä, että ensinnäkin nivelsiderakenteiden pitää olla oikeassa pituudessaan ja nivelkapselirakenteiden, jotta ne sallivat nivelelle täyden liikelaajuuden, ja sen jälkeen lihasten pitää kyetä myöskin liikuttamaan siinä koko liikelaajuudessa. Tietysti hermotuskin pitää olla kunnossa. Rappeuttunutkin nivel palvelee tyydyttävästi, jos se on toiminnallisesti vapaa. Tämä tarkoittaa sitä, että nivelrappeumat eivät ole ongelmien syy ennen kuin ne ovat todella pahat, vaan siellä on aina toiminnallinen ongelma, joka meidän pitää selvittää, jotta se nivel, joka ei ole täysin leikkauskunnossa, palvelisi hyvin. Rakenteellisissa muutoksissa, kuten nämä rappeumat esimerkiksi, on aina mukana toiminnan häiriö. Mutta toimintahäiriöisessä nivelessä ei aina ole rakenneongelmaa. Tämä tarkoittaa sitä, että oli sitten rakenneongelma, nämä rappeumat, tai joku kierukan repeämä, mitä ei lähdetä korjaamaan ortopedin toimesta, vaan se lähdetään kuntouttamaan, niin siinä kivun takia tulee hyvin helposti toiminnallisia häiriötiloja polveen, jotka pitää ensin poistaa ennen kuin lähdetään sitä vahvistamaan. Mutta toimintahäiriössä nivelessä on aina rakenneongelmia. Ei aina ole rakenneongelmia. Tarkoittaa sitä, että meidän alkaa vajaakäytön seurauksena moni nivel jäykistymään pikkuhiljaa, joka luo jo kipua ilman, että rakenteessa tulee mitään kipua. Nivel ei kulu, se rappeutuu. Tämä nivelkuluma, sulla on nivelkuluma, pitäisi saada täysin pois puheista. Niin ammatti-ihmisten keskuudessa kuin kaikkien ihmisten. Koska jos meidän nivel kuluisi, meidänhän pitäisi lopettaa se käyttö, ettei se kuluisi enempää. Nivel rappeutuu. Rappeumusprosessi on kahden eri vastakkaisen prosessin epätasapaino. Kaikessa elävässä kudoksessa, kuten myös rustokudoksessa, tapahtuu koko ajan sekä hajottamista että rakentamista. Ja jos jostain syystä nämä rakentavat prosessit, jotka tuovat sinne uutta rakennusainetta ja hapekasta verta, jos ne heikkenevät, niin nämä hajottavat prosessit pääsevät vallalle ja ruston rappeutuminen alkaa. Ja silloin niin sanottu homeostaasi järkkyy, kun nämä rakentavat ja hajottavat prosessit eivät ole tasapainossa. Eli nivel rappeutuu. Pari teesiä lisää. Ensin instrumentti kuntoon ja vasta sitten sitä vaaditaan. Tämä on yksi meidän lempilauseista. Koska
jos nivel ei ole toiminnallisesti täysin kunnossa, niin sitä on aivan turha lähteä jumppaamaan. Siinä mennään vaan perse edellä puuhun, jos näin ruman termin saa sanoa. Ikävä kyllä, aivan liian usein puhutaan, että lisää jumppaa, sulla on kipeät nivelet ja sun muuta. Ei. Se pitää katsoa, että se on toiminnallisesti vapaa, nivelsiden rakenteet oikeassa pituudessaan ja nivelen synkronaatio pelittää ennen kuin sitä lähdetään kuormittamaan. Kaikissa nivelissä vaaditaan synkronaatiota, jotta ne voivat toimia optimaalisesti. Tämän jo äskeisessä lauseessa sanoin. Toivoisin, että jonain päivänä nämä kaikki 7 teesiä olisi naulattu jokaisen opinahjon seinään, jotta ymmärrettäisiin, mikä on marssijärjestys tuki- ja liikuntaelimistön hoidossa. Jos niveleen tulee rakenneongelmia, esimerkiksi jonkun tapaturman seurauksena tai pahan rappeuman seurauksena, niin se on ortopedi. Ortopedi hoitaa ne ja leikkaa. Ja pahimmassa tapauksessa laitetaan uusi nivel polveen tai lonkkaan tai mihin vaan, mikä mahdollista laittaa. Toiminnalliset ongelmat hoitaa osteohaka. Muutkin kyllä, kunhan pitävät mielessä nämä teesit. Tässä esityksessä en käy läpi tarkkaa anatomiaa eikä rakenteista johtuvia ongelmia, koska tästä esityksestä tulisi puuduttavan pitkä. 47 vuoden hoitotyö on avannut minulle mahdollisuuden oppia paljon enemmän kuin mitä missään koulussa opetetaan. Ja nyt lähdemme selvittämään polviongelmien yleisimpiä syitä, jonka kautta me hoidamme ihmisten polviongelmia. Tuttuja oireita. Kipua ympäröivillä kohdilla. Rapu taas on kivuliaampia kuin ylösmennessä. Kyykkyminen on kivuliasta. Joskus on turvotusta noilla rengastetuilla alueilla. Tämä on yleisin toiminnallinen ongelma polvessa. Todella yleinen. Tässä on reisilihakset tältä kaverilta, etumaiset reisilihakset. Polvilumpi on tuossa. Polvilumpi on ulko- tai sisäsivulla, yleensä sisäsivulla, mutta myös voi olla molemmat. Voi olla myöskin polvilumpion jänne siellä keskellä kipua. Nämä tulevat esiin melkein jokaisessa polviongelmassa. Polven yli kulkee 3 voimalinjaa. Suorilta reisilihaksilta reisilihaksen jänteen kautta polvilumpioon ja siitä polvilumpion jänteen kautta sääriluuhun. Sekä täältä 15 reisilihaksista, jotka kiinnittyvät myöskin polvilumpioon viistosti, niistä täytyy olla omat sidekudosrakenteet myöskin sääriluuhun. Muutenhan tämä kampeisi minne vaan. Ne keskittää lumpion polven koukistamisessa, mikäli toimivat vapaasti. Kuten huomaatte, polvin reisiluun alapäässä, täällä polven päässä, on tämmöinen ura, johon lumpion tämmöinen laaja V-mäinen muoto vastaa. Ja kun me koukistamme ja ojennamme polvea, lumpio ei suinkaan pysy tuolla, vaan se on koko ajan tässä ja liukuu tuossa urassaan. Sen pitää päästä liukumaan siinä vapaasti. Ja se pääsee liukumaan vapaasti, mikäli nämä sidekudosrakenteet, retinaatkulmit, jotka ovat näiden nimet latinaksi, sekä polvilumpien jänne, mikäli ne ovat elastisesti säilyttäneet täyden elastisuutensa, eivätkä ole menneet jumiin tai lyhentyneet. Yleensä niissä on semmoisia hyvin kivuliaita säijekimppuja. Ja kun tämä elastisuus heikkenee, niin
kyykkyyn mennessä tai rappusia laskeutuessa, kun reisilihaksille tulee tämmöistä jarruttavaa työtä, niin tänne kohdistuu suuret voimat näihin. Ja jos ne eivät ole elastisuudessaan vapaita, niin ne huutavat siellä kivun kanssa, että ei pysty, ei pysty. Myöskin tämä polvilumpion keskittyminen sinne reisiluun uraan lähtee kampeamaan, mikäli joku näistä on jumissa. Seuraava V. Anserinus bursa eli limapussi. Se näkyy tuollakin. Tässä on nämä V. anserinus lihasten jänteet, joihin itse lihaksiin palaamme kohta. Niiden alla on limapussi, jonka tehtävä on vähentää kitkaa pussin ala- ja yläpuolisten kudosten välillä. Joskus se tulehtuu, jolloin se on todella kivulias ja herättää öisin kipua. Tulehdus herättelee öisin, koska se on tulehdus. Jumiset kudokset yleensä aiheuttavat kipua vain kuormittuessa. No, limapussi, jos tulehtuu akuutisti ja se on kipeä, särkee, turvotusta, mieletöntä liikearkuuttia näin, niin se on helppo hoitaa. Lääkärit laittavat siihen kortisonia, me laitamme siihen sinistä valoa. Se on 1, 2, 3 kertaa, niin limapussin tulehdukset on hoidettu. Sininen valo on äärettömän hyvä tällaisissa, myöskin lonkan limapussin tulehduksessa ja muissa tuki- ja liikuntaelimistön inflamaatioissa eli steriileissä tulehduksissa, jossa ei ole bakteeria tai virusta takana. No nyt nämä P. sanserinuksen lihakset. P. sanserinus on täällä säärilun sisälaidassa. Siinä on 3 lihasta. Räätälilihas, sartorius, joka tulee tuossa edestä. Gracilis, häpyluusta keskeltä. Anteeksi, tuo gracilis. Ja tämä takinmainen on semitendinosus, joka on periaatteessa niin kuin polven koukistajan lihas. Mutta nämä eivät olekaan mitään työjuhtia. Niihin on aivan toisenlaiset lihakset, voimantuottajalihakset. Koska nämä ovat pitkiä, ohuita lihaksia, niin ne ei todellakaan voi tehdä mitään voimakasta työtä. Mutta niillä on eräs hyvin tärkeä toiminta. Ja se tarkoittaa, että ne ovat synkronaatiolihaksia. Niiden tehtävä on haistella lonkan ja polven välistä liikettä sekä informoida lihaksille, voimantuottajalihaksille, missä mennään ja miten pitää jännittyä, jotta polven ja lonkan synkroninen liike säilyisi. Esimerkiksi kun pikajuoksija lähtee kovalla voimalla telineistään, niin nämä ovat ne, jotka säätelevät ja antavat koko ajan informaatiota voimantuottajalihaksille. Se, että ne tulevat täältä ja kiertävät näin eteen, johtuu siitä, tai sillä on sellainen tarkoitus, että kun polvi on koukussa, niin polvessa on hieman kiertoa, ulko- ja sisäkiertoa, mitä ei ole, kun polvi on suora. Ja kun ne tulevat nyt täältä sisälaitaan näin, niin ne myöskin informoivat polven kiertumisen määrää. Sen lisäksi, että ne informoivat polven koukistamista ja lonkan eri liikkuvuuksia. Eli ne ovat synkronaatiolihaksia, informatiivisia lihaksia. Kuten myös tämä planktarislihas lähtee polvenlivelen yläpuolelta tuolta reisilun takaa. Tämä on siis sääri takaa. Lyhyt lihas, joka jatkuu pitkänä ohkoisena jänteenä ja kiinnittyy tuonne kantaluuhun. Tämä tekee samaa kuin nuo äskeiset lihakset polven ja nilkan suhteen. Ja nyt kun meillä on lihakset, jotka selvittävät synkronaatiota lonkan ja polven sekä polven ja nilkan
suhteellisesta liikkuvuudesta, niin meillä on hieno kontrolli koko alaraajalle, tapahtui mitä vaan, tai mitä ikinä siltä vaaditaan. Usein on kipua myös polven takana. Siihen on syynä monta kertaa lihasjumit, popliteoslihas, joka lähtee tuolta reisiluun ulmaisesta nivelnassasta ja kiinnittyy tuonne sääriluun sisäpintaan. Näette, se on tämmöinen viistolihas. Tämän tehtävä on myöskin säädellä sääriluun kiertoa suhteessa reisiluun. Se on ikään kuin ulkokiertojarru. Kuten myös gastrocnemiuslihas. Gastrocnemiuslihas on pohjelihaksen osa. Toinen osa lähtee näistä polven takaa, näistä nivelnastoista, ja toinen osa lähtee täältä sääriluusta. Tämä lihas, sen lisäksi, että on nilkan ojentajalihas, on myöskin polven koukistajalihas. Kun te kuntosalilla menette ja teette tätä polven koukistusliikettä vastusta vastaan, niin jos te pidätte nilkan ojentuneena ja koukistatte, se on paljon heikompi kuin jos te vedätte nilkan koukkuun ja lähdette koukistamaan silloin. Kun te vedätte nilkan koukkuun, te fiksoitte tämän akillesjänteen kautta tämän gastrocnemiuslihaksen alapään, jolloin se pystyy paljon voimakkaammin osallistumaan polven koukistamiseen. Nämä tuottavat polven takaosan kipua hyvin usein. Sitten on peikkerikystä. Aika ikävä vaiva. Tekee polven taakse tuommoisen mötikän. Tämä on kahdenlaista teoriaa siitä. Osa sanoo, että se on yhteydessä tähän polvinivelen sisäiseen rakenteisiin, tähän nivelkapselin sisäiseen tilaan, jossa on nivelnestettä, ja se nivelneste täyttäisi tämän tämmöisen kystamaisen muodostumisen rakkulan. Toisen teoria on, että se on tuon äskeisen popliteoslihaksen limapussi. Sitä en tiedä kumpi se on, kun en ole koskaan polven sisään katsonut, mutta vaiva on hyvin ikävä. Yleensä me annamme siihen sinistä ja punaista valoa, joka helpottaa kipua. Leikata sitä ei. Joskus se menee rikki ja valuttaa nesteensä tuonne alaspäin sääreen, jolloin sääreen tulee turvotusta, joka ajan mittaan menee pois, mutta samalla myös kipu helpottaa. Saattaa uusia. Sitten on polvikierrukat eli meniskit. Sisempi kierrukka, joka on kiinni polven sivunivelsiteissä, tuossa on kiinnitys. Ja ulompi kierrukka, joka ei ole kiinni täältä, paljon liikkuvampi. Kun meillä on polvi koukussa, niin siinä on kiertoa, niin kuin äsken mainittiin. Ja se kierto tapahtuu akseliltansa tämän keskimmäisen kierrukan näitä kohin, jolloin täältä vaaditaan paljon enemmän liikkuvuutta. Ja tämä joutuu suuremmille rasituksille siinä kierrossa, jolloin tämä rikkoutuu helpommin, mutta molemmat ovat alttiita rikkoutumisille, jotka operoidaan mikäli pahoja tai sitten jätetään silleen ja antaa parantua ja kuntoutetaan. Joskus nämä kierkat saattavat mennä lukkoon, jolloin hoitona on manipulaatio. Ne isketään auki, jotta niiden liikkuvuus olisi normaali, eikä se kampeutuminen sieltä, jumisuuden kampeutuminen aiheuttaisi kipua. Tällainen luento. Kiitos, että jaksoitte kuunnella läpi tämän sönkötyksen. Me tosiaan ollaan Ylämyllillä Sannan kanssa. Myös Rikolassa Vantaalla vanhin tyttäreni Heini Kuivanen, osteopaatti myöskin, niin ottaa vastaan samoilla funktionaalisen osteopatian ideologialla. Kiitos mielenkiinnosta.